Nonni ja morjes. Tai on oikeastaan huomenta nyt. Nyt on keskiviikkoaamu. Tässä on nyt pikkuhiljaa tätä tehty. Lauotettu tätä seinää ja vähän on saatukin sitä aikaiseksi, mutta siinä on niinku 3 karsinaa on nyt niinku lauotettu. Tuolta nyt sitten puuttuu 2. Katsotaan vähän. Tää on piru tullut lunta täällä nyt. Närhi lenti siellä. Ja tästä puuttuu vielä 2. On vaan hiasta tehdä tätä. Tää on niin tää on niin kierroja nämä lauvat. Tää on kun jouspyssy kaarella tälleen näin tuolta ottaa, niin joutuu jokainen tohon puristimella laittaa ja painamaan ne tonne kiinni ne lauvat. Mutta nyt ei oo pakkasta ihan kuin muutama aste. Tässä ei oo sen suhteen mitään hätää tätä jäätys. Tässä oli niinku maanantai-aamuna oli 17 astetta pakkasta, niin se oli vähän viileä. Rupesi olemaan naamaakin paleltiin ja sormia paleltiin. Mutta siinä on vähän ollut ton seinän kanssa, se on semmoinen niinku U-mallinen kovera, se menee tuonne päin. Tai se on niinku tuonne päin on niinku, kun se kovera silloin menee niinku, se on niinku näin se lauta. Niin ei vatupassillakaan näe paskan vertaa siitä. Niin aina sitten välillä kattoo, sen näkee kyllä tosta, että lähtee menee vähän yläpäin eellä ja nyt on vähän alapäätä vääntänyt aina pikkusen 2 milliä. 2 milliä on kääntänyt alapäätäkin nyt vähän eteenpäin siinä. Taas niin kuin menisi suoraan. Että mutta ei se tässä nyt sinänsä. Se vähän tonne alapäähän vaikuttaa sitten, kun niitä väkisin vääntää, niin se on tullut vähän heittoa tonne alareunaan, mutta ei sillä nyt ole väliä tässä vaiheessa. Katsotaan nyt saataisiin tää tehtyä loppuun tuo tuolta ja valla on nyt naulannut niin tommosella. Täällä on nyt noin 6,000 naulaa on nyt napsuteltu sillä ja se on hiukka painava kyllä verrattuna passloadeen, mutta sitten jos on näitä muita milvaukeen noita vehkeitä, niin käy noi akut siihen sitten ja ei tarvii noita kaasuja ollenkaan sitten. Tässä se nyt on ainakin sen toiminut. Ehkä tähän nyt tulee semmonen 8,000 naulaa. Tää nyt varmaan menee loppuun, niin voi olla 8. Mutta alle 10 000 naulaa varmaan jää, mitä tähän katokseen on tullut lätkittyä sillä. Että siitä ei vielä sen parempaa kokemusta ole, mutta noin 6,000 nyt ja siihen vielä 2 000 päälle nyt vielä ainakin tulee. Plus sitten muuta. Tarvii ruveta noita reivauksia sitten tekemään noihin väliin vetää tuonne ja sitten tuonne ja
joka välikköön tarvii vetää sitten noita lankkua tonne. Nyt vielä talven aikana saatavan. Että täällä on nyt semmonen 10 senttiä reilu, taitaa olla nyt lunta tullut nyt. Tuolta nyt näkeekin. Tuolta. On siinä varmaan enemmänkin kuin 10 senttiä. Voinut vähän pöllyyttääkin siihen, mutta no reilu 10 senttiä nyt ollut lunta, mitä on nyt jäänyt. Että aikaisemmin tässä oli vajaa parikymmentä senttiä taisi tullakin melkein sitä, mutta ne suli pois siitä. Mutta mä rupean nyt jatkaa ja katsotaan sitten, kun on saatu jotakin valmiiksi taas. Se on moro.